Nyt ollaan täällä Helsinki-Vantaan lentokentällä, lähdetään kohti Tanskaa. Kööpenhaminaa lähdetään selvittämään, että miten Suomi-kundit pärjää liekkien ja stunttien kanssa ihan uudessa ympäristössä. Ja nyt tullaan oppimaan jotain sellaista, mitä aikaisemmin ei ole vielä tehty. What up, what up? How's it going? Daniel. I'm Henry, nice to meet you. Morjesta, me löydettiin meidän opas, eli Daniel. Se on Stunt 360 äijä ja oli mun vastassa paperilappu kädessä tuossa terminaalin edessä ja näin pitää hommat hoitaa, eli ammattimaisesti. Otin pienen yöjuoksun, koska oli pakko päästä vähän ottaa raitista ilmaa plus myös tapaamaan paikallista kulttuuria, eli tää safkaa. Yksi pisse. Huomenta. Se on ensimmäinen aamu Köpiksessä ja kello on 8. Ja meillä ensimmäiset huonekaverit on käynyt juoksemassa jo aamulenkin. Mua ei kyllä lenkille tänä aamuna saanut. Ei oikeastaan kyllä saa koskaan muutenkaan. Me ollaan täällä hotelli Aapaalla nytten ja jännä on se, että kaikki pitää pakata tällaiseen assuin pieniin muovimukeihin, koska täällä ei ole ollenkaan lautasia. Ja harkot veitsetkin on muovisia, mutta hintaa kumminkin riittää 10 € Aapalalla. Nyt lähdettiin liikenteeseen hotellilta ja puolesta tuntia matkan edessä kun painellaan testimestoille ja nyt nautetaan tanskalaisista maisemista ja haetaan kohta kahvit matkalta. Nyt saavutaan tällaiseen Holbyn kylään. Tuolla on meidän messut, minne me ollaan menossa. Everybody, hey, it's time to wake up. Are we ready? Things are gonna shake up. Can you feel it? Feel it on the inside. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. We can always reach a little higher. Find a way to light a little fire. Turn it up and never let it down. You know nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. We've never been this far before. Se on sitten mun vuoro seuraavaksi katsoa mitä ton tuleeko tapahtuu ja luota tähän kundin kallioon. I should say, next time it's my turn and I trust you more than ever. Oh, noise. Nothing worse than like running out of more big Straight to eye. Unless you keep the excellence. I'm getting my arm burned. Right. So it starts from here. Yeah. Care about it's all From here already up. We do like this. Okay. Are you nervous? No, yeah, a bit. Yes. So nice. Your whole back was on fire. Yeah. What does it feel like? It
feeling is amazing. Really? It is. It takes a long time to put the gel on, but it's totally worth it. Right. Really. I really want to do it again. What the fuck, man? High five. Shit. Go ahead, puts vidron, puts. Nyt rakennetaan mun päähän tällainen palolälli. Ja pistää mun päälläkin palamaan. Ei tää voi kyllä pieleenkään mennä. Kait. Sillä lailla. Can you smell the hair? No. Okay, good. Me neither. Huomenta. Se olisi päivä numero 2. Eilen tehtiin pienempiä polttoja, missä harjoiteltiin käyttää geeliä pään ympärille, vartalolle tai ylipäänsä yhden raajan polttamista. Mutta tänään tehdään full body burning, eli koko vartalon poltto. Ja en ole tehnyt sellaista ennen, mutta tänään on ja lähdetään tsekkaa, mitä se näyttää oikeesti. Tuossa seuraavaksi sitten mun vuoro mennä polttamaan itteni. Tänään puuttuu geelit naamasta ja sielläkin jotain niin piekkiä selkää ja lähdetään soutamaan. Mun korva on ihan täynnä töhnää, mä mennään kuulekaan enää mitään, mutta se on ihan good. I'm good. Let's go. How do you feel? Tosi hyvä fiilis. Nyt myöntää, että ei se tuntunut kovin pahalta. Oikeesti toi tosi kova, mutta 2 kertaa tuli sen lämpöaalto naamaa, jonka jälkeen huomasin, että se kestää kuitenkin tosi hyvin. Mutta niin oli tosi kova. Sushin pariin on hyvä lopettaa pommihetken jakso. Hei, jos tykkäsit meidän meiningistä, laita peukkua ylös. Ja ennen kaikkea kirjoita kommentti, mitä haluaisit, että rajoitellaan seuraavaksi tai muuten lähdetään testaamaan. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on morjesta!